tallennus on päällä mun käsittääkseni. Ole No hyvä, niin, hei, Katri. kiitos Juha tosi paljon ja olipas painavia sanoja tähän alkuun. Heti tuli vähän sellainen olo, että apua, että pystyykö kaiken tämän puolessa toista tunnissa jotenkin rämpimään läpi, mutta varmasti kaikkia näitä aiheita pystytään tavalla tai toisella koskettamaan. Kyllä, mutta kyseessä on myös oikeasti aika syvällisiä ja isoja asioita, että niitä ei varmaan ehkä puolessa toista tunnissa pystytä kaikkea niin kuin meidän ajattelua ja toimintaa muuttamaan, mutta toivon, että tästä webinaarista saatte ainakin ruokaa ajatuksillenne. Aiheena tänään on tosiaan oman osaamisen sanoittaminen ja kommunikointi. Eli toisin sanoen, tänään opitaan kuinka tunnistat oman osaamisesi ja kerrot siitä kiinnostavalla tavalla niille, joille sinun kannattaa sitä kertoa. Toisin sanoen, että ihan kaikkeen ei varmaan kannata käyttää aikaa, mutta ketä ajattelet, että kenelle sinun viestisi on tärkeä ja merkityksellinen ja mistä sinun urallasi ja sinun työssäsi olisi hyötyä, niin heille sitten. Minä olen tosiaan taiteilijavalmentaja, taiteilija-asiantuntija Katriina Haikala, ja voitte kutsua minua virallisesti väliviiva-ihmiseksi, niin kuin huomaatte, että monenlaista väliviivaa on toiminut siis itseni työllistävänä taiteilijana viimeiset 17 vuotta, ja ensimmäisen osakeyhtiöni on perustanut 2010, eli 15 vuotta sitten. Ja nyt viimeiset 1,5 vuotta on tosiaan toiminut Taiteen edistämiskeskuksella taiteilija-asiantuntijana, joka on sama kuin entinen läänintaiteilija. Sen lisäksi minulla on taidepedagogiikan kandi Aallosta ja taiteen maisteri tuolta taideyliopistosta tila-aikataiteelta, ja sitten sen lisäksi olen EMCC-sertifioitu systeeminen tiimicoach ja ICF-sertifioitu Professional Systemic Business Coach. Älkää kysykö, mitä EMCC ja ICF tarkoittaa, se on sitten ihan toinen keissi, mutta tarkoittaa siis tällaisia sertifioitua osaamista ja kouluttautumista. No niin, tämän tosiaan meidän webinaarin tavoitteena on, että tähän osallistumisen jälkeen tunnistat oman osaamisesi ydinelementit, eli taidot, arvot, näkökulma ja kokemuksen ja osaat jäsentää ne selkeästi. Toinen tavoite on, että osaat sanoittaa ja viestiä omaa osaamistasi eri yleisöille, esimerkiksi rahoittajille, asiakkaille ja yleisölle, eli sille, kenelle sitä taidettasi sitten esität. Ja tietenkin vaikuttavalla ja erottuvalla tavalla. Ja sitten viimeisenä toivon, että ymmärrät, miten omaa näkyvyyttä ja brändiä voi rakentaa pitkäjänteisesti sekä miksi rahasta ja työn arvosta puhuminen on osa ammattimaista taiteilijuutta. Ihan pikaisesti käyn ohjelman läpi, että tiedätte, mihin olette nyt tulleet, vaikka Juha sen tuonne chattiinkin laittoi. Niin ensimmäiseksi me tosiaan puhutaan oman osaamisen sanottamisesta, ja siihen liittyy sellaisia kysymyksiä kuin esimerkiksi, miksi oman osaamisen tunnistaminen ja sen sanottaminen on tärkeää taiteilijan uralla, miten tunnistaa oma osaaminen, miten viestiä osaamisestaan selkeästi ja vaikuttavasti, ja kuinka luoda pitkäjänteistä näkyvyyttä taidekentällä ja sen ulkopuolella. Ja sitten miksi brändin rakentaminen on tärkeää ja kuinka tehdä siitä erottuva. Sitten meillä on 5 minuutin tauko, ja sitten sen jälkeen me vielä sukelletaan puhumaan vähän rahasta ja arvonannosta ja näkyvyydestä. Ja siihen meille liittyy sellaisia kysymyksiä, kuten esimerkiksi miksi raha ylipäätänsä on tärkeä osa työtä, ja kuinka tunnistaa ja kommunikoida oman työn arvoja. Sitten myöskin pikkasen puhutaan rahapuheen eri konteksteista. Viimeiseksi meillä on sitten kysymyksiä, keskustelua ja webinaarin päätös kello 13.30. Luvassa, niin kuin tuossa alkuun sanoinkin, on ruokaa ajatuksille, mutta myöskin käytännön harjoituksia. Ja suosittelen ottamaan harjoituksista, jotka mä tässä niin kuin näytöllä nyt jaan, niin vaikka kännykällä kuvan, jotta voitte sitten jatkaa niiden työstämistä webinaarin jälkeen. Koska meillä tässä webinaarissa ei pystytä käyttämään vaikka 10-15 minuuttia jonkun tehtävän tekemiseen, niin mä annan aina se, että no, nyt jos ehitte, niin 2 minuuttia voitte miettiä tätä ja sitten jatketaan eteenpäin. Niin ottakaa tosiaan tehtävät ylös, koska niistä on varmasti hyötyä teille sitten webinaarin jälkeenkin ja pystytte syventymään niihin. Mutta nyt mennäänpäs ihan asiaan sitten. Lämpimästi siis tervetuloa minunkin puolestani ja toivon, että tämä innostaa tämä webinaari teitä pohtimaan omaa osaamistanne ja sen sanoittamista ja viestimistä. No niin, miksi oman osaamisen tunnistaminen ja sanoittaminen on tärkeää taiteilijalle ja taiteilijan uralla? Moni kuvataiteilija ehkä ajattelee, että työ puhuu puolestaan. Vähän viittaan tuohonkin, mihin Juha sanoi, että ehkä ollaan seisty sen työn takana. Ja toisin sanoen myöskin sitä, että hyvä taide kyllä löytää yleisönsä.
Ja tämä ajatus on ihan valtavan romanttinen ja varmaan on joskus ehkä ollutkin totta, mutta nykymaailmassa se on valitettavan riittämätön. Me eletään ajassa, jossa kilpailu huomiosta on kovaa ja taidekenttä on pirstaleinen ja ihmiset kohtavat informaatiota enemmän kuin koskaan ennen. Meidän oikeasti meidän attention span, eli se mihin me jaksetaan kiinnittää huomiota, niin on noin 2 sekuntia vähemmän kuin kultakalalla ja sen takia, minkä verran me käytetään sosiaalista mediaa ja kuinka paljon meille kaikkialla koko ajan pyritään saamaan meidän huomiota erilaisin keinoin. Niin siksi taiteilijan on tärkeää osata sanoittaa oma työnsä. Ei siksi, että sen pitäisi mahtua siis laatikkoon sen sun taiteesi, vaan siksi, että se ylipäätänsä pääsee esiin ja tulee näkyväksi ja kuulluksi. Kun sä osaat sanoittaa omaa osaamistasi, niin sinusta tulee lähestyttävä ja ymmärrettävä. Olet helpompi muistaa ja sitä kautta tietysti kutsua mukaan projekteihin ja näyttelyihin, yhteistyöhön. Ja tietenkin sitten, kun sä osaat sanoittaa omaa osaamistasi, niin osaat itsekin paremmin hahmottaa, että mitä olet, mitä tarjoat ja miksi juuri sinä olet ainutlaatuinen. Sanoittaminen toisin sanoen siis tekee näkymättömästä näkyvää, aivan kuten taide tekee abstrakteista asioista konkreettisia. Et sanat ovat yksi itseilmaisun muoto. Ja tätä en voi mitenkään olla alleviivaamatta liikaa sitä, että miten sanoittaminen tekee näkymättömästä näkyvää, koska meissä ei välttämättä mitenkään näy ulospäin se, mitä kaikkea me osaamme ja se, mitä me esimerkiksi haluaisimme tehdä. Nyt minulla on teille ensimmäinen harjoitus. No niin, katsokaa, täällä olikin tämmöinen. Hetkinen vain. Mennään takaisin päin. Ensimmäinen harjoitus. Ja kirjoittakaa itsellenne ylös, että mitä haluat, että ihmiset muistavat sinusta taiteilijana? Mitä haluat, että ihmiset muistavat sinusta taiteilijana? Ajattelet sellaista tilannetta, että sulla on esimerkiksi ollut näyttely tai joku installaatio jossain tai mikä ikinäkin se on se tapa, millä sä taidettasi esität ja missä sä sitä esität, niin mitä sä haluaisit, että ihmiset muistavat sinusta nimenomaan taiteilijana, kun he ovat käyneet katsomassa sen näyttelyn ja ehkä mielellään jopa jutelleet sun kanssa? Mitä haluaisit, että ihmiset muistavat sinusta taiteilijana? Nyt voitte käyttää ihan siis muutaman minuutin tai 1 minuutti suurin piirtein siihen omien ajatustenne kokoamiseen. Ja kuten tuossa alussa sanoinkin, niin voitte ottaa valokuvan tästä näytöstä ja jatkaa työstämistä sitten vielä jälkikäteenkin. Nyt minulla on pyyntö Juhalle tai Karitalle tai jollekin siellä niin tamkin päästä, että jos sinne tulee sinne chattiin jotain hyviä kommentteja, niin sieltä voi heittää, koska mä en itse asiassa nyt näe niitä tästä näin. Katsotaan, näinkö mä täältä, paitsi näen tuolta. No niin, nyt mä näen. Joo, tuolla. Okei, mä suljen sen tuolta. Vai mun näytöllä näkyy joku, katsotaan nyt. Hetkinen. Nyt poistu, kiitos. Ja niin, hyvä. Kiitos. Hyvä. No niin, mitäs ajatuksia, mitä haluaisitte, että ihmiset muistavat sinusta taiteilijana? Saataisiko muutama kommentti tonne meidän chattiin? Olisi kiva lukea teidän ajatuksianne. Ja mä katselen tänne sivuun, koska mulla on 2 näyttöä, tai itse asiassa 3 eri näyttöä, niin mä on sen takia, että teidän chatti näkyy täällä sivussa. Mistä haluaisit, että sinut muistetaan taiteilijana? Katsotaan, saadaanko me yhtään kommenttia. No nyt näyttää siltä, että ihan vielä ei. Tehdään niin, että jos Mulla on haluat... kommentti. Onko? Sulla on kommentti, no niin. Tämä oli ihan liian helppo vastata taiteesta, Niinkä? mutta sillä sä tiesitkin, että joku sen sanoo. Mutta oliko tyhmä? Ei todellakaan, ei nimenomaan sun taiteesta, mutta seuraava kysymys varmaan olisi se, että minkälaista se sun taide on, että mitä sä haluaisit, että siitä sun taiteesta nimenomaan muistetaan. Mutta tänne on tullut myös muutama kommentti. Kantaa ottava ja rohkea. Olisi hienoa, jos oman kädenjälkeni tullaan muistamaan nimenomaan omaperäisestä tyylistäni. Ja sitten, no niin, täällä on heti ihanaa, olen saanut kielenhuoltovinkin. Kiitoksia. Ja sitten joku haluaisi tulla muistettavan, että olen tehnyt liikuttavaa ja ajatuksia herättävää tarinankerrontaa ja taidetyylini ja tarinat, joita kerron, ja haluaisin, että mut muistetaan mun näkökulmasta, jossa elämä on yltäkylläinen, värikäs kaos ja silti kiistämättömän kaunis.
Kiitos tosi paljon. Nämä olivat aivan valtavan hienoja ajatuksia. Ja voitte jatkaa tätä harjoitusta tosiaan vielä sit itseksennekin tämän webinaarin jälkeen. No niin, sitten mennään eteenpäin. Eli miten tosiaan nyt sitten tunnistaa oma osaamisen, Joo. Pieni keskeytys. Sulla näkyy taas se reaktio. Taas tuolta. Se pomppaa sinne tosi ärsyttävät Zoomissa. Se pitää muistaakseni sitä ylhäältä klikata. Joo, mä koitin sitä. Nyt se on pois. Onko se nyt pois? Nyt se on pois. No niin. Se tulee aina itsekseen. No niin, hyvä. Kiitos kun sanoitte. Mä siirrän vielä nyt ton toisen palkin. No niin, hyvä. Eli siis siirrytään sitten seuraavaan, eli miten tunnistaa oman osaamisen ydin ja myöskin oma erottuvuus muista. Ja tämähän on tietysti siis se kaikkein tärkein kysymys, että ajatellaan, että omaa osaamista pitäisi kommunikoida, niin ensinhän pitää myöskin tunnistaa se, että mikä se sun oman osaamisen ydin on. Ja varmasti meillä kaikilla on valtavasti erilaista osaamista, mutta että mitkä siellä on niitä ydinasioita, jotka sä haluaisit itse viestiä. Ja tunnistaa ja sen jälkeen viestiä. Osaamisen ydin ei tosiaan ole siis mikään pelkkä tekniikka, tai että mä voisin sen teille tässä jotenkin yksinkertaisesti nyt kouluttaa, mutta sen voin sanoa, että se on ainakin yhdistelmä seuraavia. Se on yhdistelmä taitoa, eli sitä, mitä sä osaat teknisesti, ja tunnetusti meillä taiteilijalla on valtavasti nimenomaan teknistä osaamista, riippuen meidän koulutuksesta, että minkälaista teknistä osaamista, mutta sitä meillä on ihan varmasti todella paljon, eli taitoa. Toinen, mikä tähän yhdistelmään tuo oman pienen mausteensa, on näkökulma. Eli se, että miten sä katsot maailmaa, mistä näkökulmasta sä katsot maailmaa. Ja täällä oli kommenteissa oli esimerkiksi se, että haluaisi muistaa siitä, että on kantaa ottava ja rohkea, niin se on esimerkiksi varmaan yksi semmoinen näkökulma, että katsoo jotenkin maailmaa ehkä kriittisesti ja haluaa ottaa kantaa asioihin. Esimerkiksi, mutta varmasti on monia muitakin näkökulmia. Kolmas mauste tähän yhdistelmään on arvot. Eli miksi sinä teet sitä, mitä sinä teet. Ja tämä on tosi tärkeää itselleen myöskin saada selväksi, että mikä ne on ne minun arvoni, minkälaista arvoista käsin mä teen näitä asioita. Ja mitkä on ne syyt, miksi mä teen tätä, mitä mä teen. Ja tässä ei ole myöskään mitään sellaista arvojärjestelmää, että jokin arvo olisi huonompi kuin joku toinen arvo, vaan meillä kaikilla on meidän omamme ja ne ovat kaikki yhdenvertaisia. Sitten 4. kokemusta. Eli missä konteksteissa olet toiminut ja mitä sä olet tehnyt. Ja sitten viimeisenä vielä oikeasti intohimo. Se itse asiassa nyt puuttuu tästä, mutta se on oikeasti todella, todella tärkeä asia. Mikä sua liikuttaa? Mikä sut saa nousemaan aamulla sängystä? Mikä saa sut tekemään taidetta? Me kaikki tiedetään, että taiteen tekeminen ei ole se kaikkein helpoin reitti hankkia itselleen elantoa tässä maailmassa, niin mikä saa sut jaksamaan, mikä saa sut nousemaan sängystä aamulla, mikä saa sut yrittämään aina uudestaan. Ja erottuvuus syntyy, kun nämä elementit yhdistyvät tavalla, jota kenelläkään muulla ei ole. Ja mä voin luvata, että toisenlaista samanlaista yhdistelmää ei varmasti, toista samanlaista yhdistelmää ei löydy, koska me kaikki ollaan kuitenkin yksilöitä, vaikka me tässä sosiaalisessa kontekstissa toimitaan. Eli usein se oma ydin on meille niin itsestään selvä, että me emme edes itse huomaa sitä. Ja sen takia on välillä hyvä vähän istahtaa näiden asioiden äärelle ja uudelleen miettiä, että mitä taitoja mulla on, mikä mun näkökulma on, millä mä tarkastelen maailmaa, minkälaiset arvot mulla on, mistä käsin mä teen sitä ja miksi mä teen sitä, mitä mä teen. Minkälaista kokemusta mulla on ja mikä mua oikeasti liikuttaa, mikä mut saa nousemaan sängystä aamulla. Tässä on ihan muutamia oman osaamisen työkaluja, jotka mä haluan antaa teille sitä varten, että kun tämä webinaari on päättynyt, niin teille jää jotain kättä pidempään myöskin, että kun rupeatte pohtimaan sitä, että mitä kaikkea osaamista mulla oikeastaan onkaan, niin ensimmäinen on niin rakas ja kaikille tuttu itsereflektio. Ihan vaan sen asian pohtiminen, että missä minä olen hyvä ja mistä mä tykkään. Ja se on jo sitä, mitä mä tuossa äsken sanoin, että näiden asioiden äärelle istuminen ja niille ajan ottaminen on jo itsessään tosi iso asia. Toinen on niin kuin taitoinventaario, eli mä oon itse tehnyt sellaista välillä, että mä teen listaa kaikista niistä taidoista, joita mulla on, ja myöskin kompetensseista, ja mä vielä arvioin ne asteikolla 1–5, että mä näen, että mitkä mun mielestä on niin kuin ehkä kaikkein tärkeimpiä tässä työssä taiteilijana.
ja valmentajana, mitkä ne on ne kaikkein tärkeimmät taidot, joita mä tarvin. Ja sitten viimeisenä ja mulle kaikkein rakkaimpana oman osaamisen tunnistamisen työkaluna on palautteen pyytäminen ja palautteen pohtiminen. Eli mä useasti pohdin sitä, että mistä mua kaikkein eniten kiitetään, mistä mä saan kaikkein eniten palautetta ja kiittävää palautetta. Eli sitä, että hei, useasti mä sanon esimerkiksi mun harjoittelijoilta sellaista palautetta, että jotta sun kanssa mä oon uskaltanut tehdä sellaisia asioita, mitä mä en ole koskaan uskaltanut itsekseni edes ajatella tekeväni. Ja se on mulle usein se palaute, että mä saan sellaista, Katriina, että sä oot hirveän rohkea. Ja sitten mä ajattelin, että okei, että se on semmoinen kompetenssi mulla varmaan se niin kuin rohkeus, että mä menen suin päistikkaa niitä asioita kohden, jotka mua vähän jännittää. Mutta sen lisäksi, että voi pohtia sitä, että minkälaista palautetta saa, niin sitten voi aktiivisesti itse myös pyytää ystäviltä mielipidettä siitä, missä on hyvä. Ja nyt mulla on semmoinen vinkki, että pyydä sellaiselta ystävältä, kenenkä mielipiteensä sä oikeasti luotat ja kenestä sä ajattelet, että hän haluaa sulle hyvää. Mutta mä ajattelen, että tämä on meille semmoinen hyvä oppimisen paikka, erityisesti suomalaisessa kulttuurissa, missä meille ainakin kiittävän palautteen antaminen on välillä vähän vaikeaa. Ja erityisesti sen pyytäminen voi tuntua jotenkin sellaisella, että en mä kehtaa pyytää, että mitä toikin nyt ajattelee, että jos mä tässä pyydän itselleni kehuja. Mutta suosittelisin ottamaan tästä vinkistä kiinni ja oikeasti kysymään läheisiltä ja rakkailta ystäviltä sitä, että mitä sä ajattelet, missä mä oon oikeasti tosi hyvä ja missä mä olen sun mielestä onnistunut. Sitten tulee muuten myös kaikille tosi hyvä fiilis, kun kuulee, että ihmiset on huomanneet kaikki sun ponnistelut ja sen, missä sä oot kehittynyt. No niin, sitten mulla on teille seuraava harjoitus. Ja nyt aikaahan ei ole tähän tosiaankaan jälleenkään mitenkään valtavasti, mutta voisitte piirtää itsellenne sellaisen 4-osaisen osaamiskartan paperille, jos teillä siinä vieressä on paperia, ja yhteen ruutuun lähteä täyttelemään sun taidollista osaamista, eli nimenomaan sitä, että missä sä olet teknisesti hyvä, minkälaisia taitoja sulla on. Toiseen laatikkoon voisit kirjoittaa sisällöllistä kiinnostusta, eli mitkä asiat sua kiinnostaa, mikä se on se sun näkökulma, josta käsin sä katselet maailmaa. Ja sitten 3. laatikkoon arvosi, minkälaisista arvoista käsin operoit, miksi teet sitä, mitä teet. Ja sitten viimeiseen aiemmat kokemukset, eli minkälaista työkokemusta sulla on, ja oikeudellisesti työkokemusta, niin minkälaisia kokemuksia sulla on, jotka ovat muokanneet sitä, kuka sä olet ja mitä sä osaat. Ja saatte nyt ihan muutaman minuutin, mä annan teille nyt minuutin aikaa piirtää ton ja kirjoittaa noi otsikot ja sitten pikkasen lähteä kirjoittelemaan sinne ajatuksia itsellenne. Ja sitten olisi kiva ehkä niin kuin kuulla, jos joku haluaisi laittaa tuonne chattiin esimerkiksi, että minkälaisesta näkökulmasta käsin työskentelee, tai sitten esimerkiksi, että minkälaisia arvoja tunnistatte, että teillä itsellänne on, että miksi teette sitä, mitä teette. No niin, nyt mä voisin antaa 1 minuutin aikaa ja sillä aikaa mä katson vähän kelloa täältä sivusta. Olemme aivan loistavasti aikataulusta. Olen itsekin ylittänyt itseni. No niin, joku sanoi, että saattaa kestää, kun pääsen kohta kämpille ja paperin ääreen. Ei haittaa. Teet sitten, kun ehdit. Mutta kiva, että olet tullut linjoille, vaikka oletkin siellä menossa. No niin. Katsotaan, saadaanko me tänne. Onko sulla, Juha, heittää nyt jo heti joku arvo, mistä käsin sä työskentelet sillä aikaa, kun me odotellaan muiden kommentteja? Joo, kiitos kysymästä. No, kriittisen eläintutkimuksen näkökulmasta niin pitäisi puhua eläinten sijaan muunlajisista. Että sellainen arvo on mulle hyvin tärkeä, että mä en tee eroa heidän ja meidän väliin. Kiitos. No niin, kiitos. Joo, aika kiinnostava näkökulma. Tosi kiinnostava. Mulla periaatteessa mua kiinnostaa tämä, oliko se Juha vai Juhon projektit, koska mä teen opinnäytetöitä lemmikkimuotokuvista, niin tämä on itse asiassa aika hyvä näkökulma. Mä voisin hänen kanssaan vähän... No en välttämättä edes kysyä, koska mä saatan käyttää ihan sellaisenaan, koska toi on vahva pointti.
No niin, hyvä. Eli se voisi olla myös sunkin sisällinen kiinnostus tai se näkökulma, josta käsin sä sitten... Se totta kai siis mun mielestä toi on vahva pointti, että jos puhutaan vain eläimistä tai lemmikeistä, niin siinähän on se rajanveto. Kyllä. Ja sitten jos puhutaan omistajista ja tämmöisistä, niin kyllähän me kielellä luodaan sitä, että mun tarkoitus nyt kuitenkin olisi tuoda se muunlajisen meidän kaverin persoonallisuus esille ja tälle ja eläinoikeudet ja tämmöiset, niin kyllähän sitä olisi sitten syytä käyttää semmoista sanastoakin. Kyllä. Kiitos Eeli tosi paljon. Nyt täällä on tullut kommenttejakin. Täällä on, että millalla esimerkiksi upcycling on työn ytimessä ja siinähän on ihan tosi mahtava näkökulma siihen oman työn tekemiseen. Ja Eeli sai tuolta myöskin Juhan niin sähköpostiosoitteen, niin voi olla yhteydessä Juhan sitten sähköposti. Mutta hei, jatketaan nyt eteenpäin. Jos laitatte vielä tuonne lisää kommentteja, niin mieleen luen niitä jossain toisessa välissä myöskin, jos teille tulee mieleen mitään. Mutta tämän harjoituksen tekeminen on tosiaan, ei ole mikään parin minuutin juttu, vaan että toivon, että pystytte sitten jatkamaan tämän webinaarin jälkeen tämän tekemistä. Hyvä, mennään vähän eteenpäin. Eli miten viestiä osaamisesta eri yleisöille ja eri kanavissa? On tosiaan aika eri asia puhua omasta osaamisestaan ja työstään kuraattorille tai jollekin yritykselle tai yrityksen edustajalle tai rahoittajalle, esimerkiksi kun kirjoittaa apurahahakemuksia tai esimerkiksi jos tekee yhteisöllisiä projekteja, niin yhteisöprojektin osallistujille tai ehkä jopa työryhmän jäsenille tai sitten someseuraajille. Et sisältö voi olla sama, mutta itse asiassa kieli on aika eri. Eli aina kun te puhutte, niin kun te puhutte omasta osaamisesta ja kommunikoitte siitä, niin kannattaa miettiä sitä, että kenelle mä oikeastaan nyt puhun. Ja siitä syystä omaa viestiä ja viestintää voi ajatella 3 tasossa. Ensimmäinen siitä on intiimitaso, sitten meillä on toinen taso, joka on ammatillinen taso, ja sitten 3. taso, joka on yhteiskunnallinen taso. Nyt mä muuten kysyn tämmöisen kysymyksen, mun maha kurnii niin paljon, että kuuluuko se sinne teille sinne Ei kameraan? kuulu, ei kuulu. No niin, mulle tuli yhtäkkiä hirveän auki. No niin, eli tosiaan 3 tasoa, intiimitaso, ammatillinen taso ja yhteiskunnallinen taso. Ja intiimitasolla niin tarkoitaan sellaista viestinnän ja kommunikoinnin tasoa, jossa on läsnä sinä ja minä, tai minä ja sinä. Ja meidän tavoitteena on saada aikaiseksi henkilökohtainen yhteys. Jos me ajatellaan ylipäätänsä itse asiassa mitä tahansa kommunikointia ja vuorovaikutusta, niin sehän on se meidän tavoite useasti, että me yritetään saada yhteys siihen toiseen ihmiseen, jotta me saadaan oma viestimme läpi tai tulemme ymmärretyksi. Ja kun haluamme ymmärtää myös toista, niin meille pitää syntyä yhteys siihen toiseen ihmiseen. Tämä intiimitaso voidaan ajatella, että siinä useasti intiimillä tasolla käydään keskusteluja ja viestintää ja kommunikointia esimerkiksi vaikka asiakkaiden kanssa, tai vaikka jos te vedätte jotain työpajaa ja siellä on osallistujia, niin tietysti osallistujien kanssa, tai ehkä työryhmän jäsenten kanssa, tai sitten ehkä sulla on joku yhteistyökumppani tai joku, esimerkiksi teet jotain yhteistyöprojektia jonkun toisen tahon kanssa, niin siellä sen yhteistyötekemisen kumppanin kanssa. Sitten toi toinen taso, eli tämä ammatillinen taso, niin sitä voi ajatella sit sellaisena viestintänä, jossa sinä viestit kentälle tai minä viestin kentälle. Eli toisin sanoen vähän niin kuin sä viestit niille ihmisille, jotka toimii tässä taiteen kentässä ja ovat kiinni jo tässä taiteen tekemisessä ja ymmärtävät jo jotain taiteesta. Ja sitä voi ajatella, että silloin sitä viestintää tehdään esimerkiksi vaikka näyttelyhauissa, kun sä haet näyttelyaikoja tai paikkoja. Ja tietysti sun CVhän on yksi sellainen, mitä sä tietysti jakelet jatkuvasti erilaisissa konteksteissa, erilaisissa hakemuksissa. Niin se on esimerkiksi sellainen, missä sä viestit sun ammatillista osaamista ja viestit ammatillisella tasolla sun osaamisesta. Ja samoin tietenkin apurahahakemuksia tehdessäsi. Mutta sitten myöskin esimerkiksi minä olen paljon käynyt luennoimassa alan kouluissa, niin ajattelen sitä ammatillisena kontekstina, koska olen silloin puhumassa omasta työstäni ihmisille, jotka myöskin toimivat tällä samalla alalla tai tulevat ehkä tulevaisuudessa toimimaan taiteilijana tai taiteen ja kulttuurin kentällä. Sitten on vielä 3. taso, joka on tuo yhteiskunnallinen taso, eli sinä ja maailma. Sitä sä voit ajatella niin, että siinä ei varsinaisesti ehkä sä et ajattele suorastaan, että
että siellä on just joku tietty ihminen, kenelle sä oot tätä viestimässä, vaan sä voit ajatella, että se on siis sinun viestisi maailmalle, eli että mikä on tavallaan sun tavoite, että minkälaisia asioita sä tavoittelet tällä sun tekemisellä, ja sitten voisi ajatella vaikka, että mikä on sun niin kuin, missio ihmisenä, tai tänä taiteilijana, että mitä sä oot tekemässä, ja sitten voi ajatella, että sitä tapahtuu niin kuin silloin, kun sä teet mediaviestintää, jos sulta esimerkiksi tulee vaikka joku toimittaja ottaa yhteyttä ja haluaa tehdä susta jutun, niin silloin sä itse asiassa viestit itsestäsi maailmalle. Ja samoin myöskin silloin, kun sä teet someen sisältöä, niin silloin myöskin sä et ikinä tiedä, kuka siihen sun sisältöön, jos sulla on avoin tili ja sä teet sitä niin näkyvästi, niin silloin sä et tiedä, sä voit nähdä oikeastaan kuka vaan sen sun viesti. Samoin myöskin mä oon itse käynyt puhumassa paljon erilaisissa isoissa tilaisuuksissa, jotka eivät välttämättä ole olleet niin taiteen kanssa tekemisissä, vaan on voinut esimerkiksi jonkun tilaisuuksia, joissa käsitellään vaikka ihmisoikeuksia tai tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta, niin mä oon käynyt paljon puhumassa mun taiteesta sellaisissa konteksteissa, ja silloin mä ajattelen, että se ei ole ehkä se mun ammatillinen kenttä, vaan se on itse asiassa nimenomaan sellainen kenttä, jossa mä puhun maailmalle, koska siellä on paljon ihmisiä, jotka ei välttämättä ole muuten aktiivisesti taiteen kanssa tekemisissä. Ehkä ytimeltään se, mitä mä koitan tässä sanoa, on se, että viesti on aina kuulijaa varten. Eli se, mitä sun kannattaa todella miettiä, on se, että mitä tämä, kenelle sä nyt sun asiaasi kerrot, sun osaamistasi kommunikoit, niin mitä hän oikeastaan haluaa tietää, ja mitä hän tarvitsee, tai mikä on hänelle vielä tarpeellista tietoa, tai mitä hän ei ehkä vielä ymmärrä. Ja haluan kertoa ehkä tästä sellaisen tarinan, että mä olen ollut itse esimerkiksi noin 10 vuotta sitten yhdessä verkostoitumistilaisuudessa, jossa ei ollut siis taiteen alan ammattilaisia, vaan siellä oli tuolta liike-elämän puolelta ihmisiä, ja päädyin keskustelemaan yhden teknologiayrityksen toimitusjohtajan kanssa, ja esittelin itseni 3 lauseella, kerron olevani taiteilija ja valmentaja, että teen työtä muutoksen kanssa sekä yksilö- että tiimitasolla ja organisaatiotasolla, ja sen jälkeen itse asiassa pidin ihan suuni kiinni ja kuuntelin häntä. Itse asiassa kysyin häneltä todella paljon erilaisia kysymyksiä, esimerkiksi sellaisia, että hei, minkälaiset asiat sinua on vaikka askarruttanut viime viikolla, tai missä sä oot onnistunut viime aikoina, tai että mikä jos olisi yksi asia, jonka sä haluaisit muuttaa ja se tekisi sun elämästä helpompaa, niin mikä se olisi. Ja me juteltiin varmaan 45 minuuttia hänen kanssaan, ja kun hän lähti siitä, niin hän sanoi, että kyllä se on kuule sillä tavalla, että tämä oli kuulkaas ihan niin kuin paras ikinä käymäni dialogi tällaisessa verkostoitumistilaisuudessa. Että tämä oli tosi kiinnostavaa. Ja sitten mä mietin siinä, että niin, tämä oli kiinnostavaa, koska sinähän siis puhuit itsestäsi 45 minuuttia. Mutta se, mitä siinä tapahtui, oli siis se, että mä saan ihan valtavasti ymmärrystä siitä, että mitkä hänen tarpeensa on ja mitä hän tarvitsisi ja voisinko mä jotenkin auttaa häntä valmentajana tai taiteilijana. Eli toisin sanoen tuolla on tämmöinen PS-kysymys, että mieti tarkkaan, että miten sinä saat tietää, mitä sinun kuulijasi haluaa tietää. Eli toisin sanoen se, että meidän ei ehkä kannata olettaa, että mitä ihmiset haluaa tietää, vaan myöskin se, että useasti kannattaa ihan oikeasti kysyä, että mikä sinua kiinnostaa, mitkä on sinulle ajankohtaisia aiheita, mikä on sun suhde vaikka taiteeseen, tai oletko itse vaikka ollut koska viimeksi taiteen äärellä. Eli vinkkinä on se, että muista myöskin kuunnella, että mitä se kenelle sä oot viestimässä, niin mikä on hänelle relevanttia ja kiinnostavaa. Nyt mä haluaisin ottaa tähän yhden tämmöisen case-esimerkin ihan niin kuin kommunikoinnin ja viestimisen näkökulmasta. Nimittäin olen tehnyt vuodesta 2017 projektia nimeltä Social Portrait Women Only, jossa mä olen piirtänyt muotokuvia naisista ympäri maailmaa. Sen takia taiteen historia on vallan historiaa ja mun tavoitteena on tasa-arvoistaa taiteen kaanonia piirtämällä mahdollisimman paljon muotokuvia ainoastaan naisista. Mä olen tosiaan kiertänyt maailmalla nyt ja nythän onkin itse asiassa 2025, tuolla on näköjään 24, mutta olen kiertänyt tosiaan 2017 vuodesta eri paikoissa. Ja tämä mun työni saa siis performanssin muodon, mikä tarkoittaa sitä, että mä istun museoissa tai taidegallerioissa ja piirrän siellä. Istun useasti pitkäkestoisesti, eli 2-4 tuntia ja useita päiviä peräkkäin istun ja odotan, että naiset tulee piirrettäväksi. Ja useasti ja aina itse asiassa naisia onkin riittänyt todella paljon. Ja mä piirrän nämä kuvat niin, että mä en katso paperiin ollenkaan, vaan mä katson vaan sitä mun edessä istuvaa henkilöä ja sitten mä piirrän jokaisesta aina 2 muotokuvaa ja malli saa sitten lopuksi aina
valita itselleen niistä muotokuvista sen, mistä pitää eniten. Ja näitä muotokuvia on nyt sitten näiden vuosien aikana kerääntynyt mun omaan kokoelmaani reilu 1200, eli mä oon piirtänyt vähän reilu 1200 naista, ja sitten toiset 1200 muotokuvaa on maailmalle lähtenyt sitten naisten mukaan. No, se, mikä tässä on ehkä kiinnostavaa niin tämän viestinnän ja mun oman osaamisen kommunikoinnin näkökulmasta on se, että tässä kuvassa esimerkiksi näette, että tämä on tuolta Thyssen-Bornemissan museolta Madridista, jossa mä olin piirtämässä 2021, niin siellä esimerkiksi on ollut media paikalla, paikallinen Yle, eli RTV, kävi tekemässä, oli päivä, jolloin siellä taisteltiin naisten oikeuksien puolesta, niin kävi tekemässä juttua sitten tästä mun työstä ja haastattelivat siinä Kulttuuri-instituutin viestintähenkilö ja johtaja, ja sitten mua haastattelivat sitten vielä vähän myöhemmin. Mutta tosiaan, kenelle mä niin kommunikoin tästä työstä, niin silloin kun mä tästä mun työstä kommunikoin, no nyt mä äsken kerron teille siitä, ja tämä oli mun mielestä tällainen ammatillinen konteksti ja ammatillinen taso, jossa mä kerroin tästä mun työstä, mutta samalla mä myöskin niin kuin puhuin ehkä vähän sellaisella yhteiskunnallisella tasolla. Ja jos nyt mä jotenkin tätä mun kommunikointia nimenomaan tämän projektin tiimoilta laitan näihin 3 tasoon, johon mä äsken viittasin, eli tähän intiimiin tasoon, ammatilliseen tasoon ja yhteiskunnalliseen tasoon, niin mä ajattelen, että kun mä kommunikoin intiimillä tasolla, niin mä silloin kommunikoin osallistujille. Eli niille naisille, jotka tulee osallistumaan mun projektiin, ja mä kommunikoin heille aina siinä joka kerta, kun he istuu siihen, niin mä kerron aina, että mitä on tapahtumassa, mitä seuraavaksi tapahtuu, miksi mä teen tätä työtä ja miksi mä oon tosi kiitollinen, että he osallistuu tähän, ja se on hyvin, hyvin intiimi tilanne. Sitten toinen taso on tämä ammatillinen taso, ja silloin mä tietysti, kun mä ammatillisella tasolla kommunikoin tästä työstä, niin mä kommunikoin siitä juuri näin, kuin mä äsken teille puhuin, mutta tietenkin myöskin silloin, kun rajoittajille, eli rahoittajille, no niin tästä voi olla, että tästä lapsuksesta jää joku elämään, joku sana, kun täällä on tämmöistä kirjoitusvirhe, mutta rahoittajille, kun mä oon hakenut apurahoja, ja sitten tietenkin myöskin museoille ja gallerioille, että miksi heidän kannattaa tehdä mun kanssa yhteistyötä tämän projektin tiimoilla. Ja samoin sitten silloin, kun mä oon käynyt puhumassa mun työstä ammatillisessa kontekstissa, ja sitten vielä itse asiassa mä ajattelin, että mä oon tehnyt aika paljon yhteistyökumppanuuksia, eli tarkoitan yritysten kanssa, niin silloin mä oon yritykselle vielä kertonut vielä vähän eri tavalla siitä, että miksi heidän kannattaisi lähteä tukemaan tätä mun projektia ja mitä he siitä hyötyisivät. Ja sitten on vielä tämä yhteiskunnallinen taso, eli erilaiset tilaisuudet, joista mä käyn puhumassa tästä mun projektista, ja sitten vielä mediassa on paljon kirjoiteltu tästä mun hankkeesta tai projektista, ja sitten myöskin somessa, jossa mä sitten enemmän kommunikoin sitä, että mikä mun missio oikeastaan on, kun mä tätä työtä teen. Nyt mulla on teille taas yksi harjoitus, ja se on seuraavanlainen. Eli kirjoita itsestäsi lyhyt 2-3 lauseen mini-esittely, ja niin voit itse päättää, että kenelle sen esittelyn kirjoitat. Kirjoitatko sen apurahan myöntäjälle, kirjoitatko sen potentiaaliselle ostajalle, tai kirjoitatko sen ehkä sosiaalisen median seuraajalle. Ja mini-esittelyllä mä tarkoitan sitä, että siinä mini-esittelyssä pitäisi vastata ainakin 3 seuraavista 4 kysymyksestä. Eli kuka olet, mitä teet, miksi teet, ja ehkä jopa, että miten teet. Mutta tässä toi mini-esittely on oikeastaan sellainen, että kun te saatte sen tehtyä, mä tiedän, että se ei ole mikään 2 minuutin asia, mutta kun te saatte itsestänne tehtyä tämmöisen mini-esittelyyn, niin te pääsette sillä jo tosi pitkälle erilaisissa tilanteissa. Eli jos tulee se tilanne, että joku kysyy teiltä vaikka, että mitä sä teet, niin sitten mä oon ainakin huomannut vielä 10 vuotta sitten, niin mulla on tullut pitkät selitykset siitä, että mitä kaikkea mä teen, kun sen oikeastaan voisi kiteyttää ensiksi sellaiseen hyvin lyhyeseen, mikä minulla tuossa alussakin oli, että mä autan yksilöitä ja tiimejä ja organisaatioita muutoksessa taiteen ja valmennuksen keinoin. Ja siinä se on niin kuin kaikessa yksinkertaisuudessaan. Mutta sitten sen jälkeen, kun on mielenkiinto on herätetty, niin sitten, jos kuulija haluaa kysyä vielä jotain lisää, niin sitten voi tietenkin syventää sitä, että mitä kaikkea teenkään. Mutta oikeastaan sen mini-esittelyn idea on juuri siinä, että saat sen toisen mielenkiinnon heräämään ja tarttumaan siihen, että ahaa, että onpas kiinnostavaa, että niin, voitko kertoa tästä asiasta vielä lisää. Ja mä olisin nyt sitä mieltä, että ottakaa tosiaan kuva tästä harjoituksesta ja jatkakaa sen tekemistä tämän webinaarin jälkeen, sillä nimittäin kun tämän olette saanut, niin se auttaa teitä tosi paljon monenlaisissa tilanteissa.
Ja sitten haluan senkin vielä sanoa, että tuossa oman osaamisen kommunikoinnista, niin tällä tavalla niin kuin ministi ja lyhyesti, niin siinä voi tulla aina vaan paremmaksi. Ja siihen paremmaksi tulemiseen tietysti vaaditaan sitä, että harjoittelee sitä. Eli tosi paljon kertoo kaikille ihmisille erilaisissa tilanteissa, että mitä tekee. Että suosittelen nyt, kun tämä webinaari on ohi, niin heti soitatte parhaalle kaverillenne ja kerrotte, mitä teette, miksi teette ja miten sitä teette ja kuka olette, niin saatte harjoitusta. Eli harjoitusta kannattaa kyllä ehdottomasti tehdä. Täällä joku, tai Reeta laittaakin tänne ihanasti, kiitos Reeta aktiivisuudesta, että Insta-biossa lukee hänellä, että olen taiteilija, joka rakastaa kuvata elämän absurdia tanssia nähden kauneuden kaaksissa. Oikein hyvä. Tästä vielä kun saisi Reeta tähän sen, että no itse asiassa se on tässä, että sä teet kuvaa ja, haluat nähdä kauneutta kaauksessa. Se on tosi hienosti muotoiltu. Kiitos Reeta. No niin, mennään vähän eteenpäin sitten. Eli nyt haluaisin sanoa teille sen, tai puhua siitä, että kuinka rakentaa pitkäjänteistä näkyvyyttä ja vahvistaa omaa brändiä. Tiedän, että toi brändi on sanana varmaan monelle vähän semmoinen, että yäk. Itse valmennan just tällä hetkellä yhtä yksityisasiakasta, jonka kanssa ollaan puhuttu pitkällistikin tästä että henkilöbrändistä ja siitä sanasta. Ja haluaisin nyt sillä sanoa, että älkää takertuko siihen sanaan, koska itse asiassa brändi niin kuin ei ole siis mikään pelkkä slogan tai joku niin kuin teidän naamanne päälle liimattu logo, vaan se on mielikuva, joka sinusta jää. Ja se rakentuu toistojen kokemusten ja kohtaamisten kautta. Ja se tarkoittaa siis sitä, että aina kun te olette yhtään missään tai te sanotte yhtään mitään, teidän kasvonne näkyy jossain tai teidän työnne näkyy jossain, niin teistä syntyy aina jokin mielikuva. Teittepä se sitten sen tietoisesti tai tiedostamattanne. Ja tosiaan pitkäjänteinen näkyvyys syntyy, kun sä pysyt linjassa sun omien arvojesi tyylisi kanssa, olet aktiivinen, mutta aito ja osaat, mitä täällä nyt tapahtuu, noin. Ja osaat sanottaa tekemistäsi eri konteksteissa ja vielä sitten viimeiseksi uskallat tulla näkyväksi, myöskin keskeneräisenä. Ja haluaisin muistuttaa siitä niin kuin vielä, tai sanoa sitä, että tosiaan mielikuva syntyy joka tapauksessa. Sinusta syntyy aina jokin mielikuva toiselle ihmiselle, teetpä sen tiedostaen tai tiedostamatta. Et sitten on enää sun valintasi, että haluatko sä tehdä siitä tiedostaen, eli mielelläsi ihan rakennat nimenomaan sitä mielikuvaa tietoisesti, vai jätätkö sen vaan niin kuin vahingon varaan. Sitten haluaisin puhua ihan pikkasen erottuvasta brändistä. Eli erottuva brändi on sitä, kun joku sanoo sinun nimesi ja toinen ihminen sanoo, että hei, että mä tiedän, että mitä se tekee ja miksi. Ja tämä on jo semmoinen niin kuin hyvä indikaattori sille, että kuinka erottuva ja kuinka mielenpainuva sä oot ollut. Eli kun joku tosiaan sanoo, että hei, että joo, mä tunnen kyllä sen Suompään Juhan, niin sitten joku sanoo, joo, niin kun mä tiedänkin sen Juhan, että se tekee niitä dokumentteja, että se tekee mun mielestä niin kuin, luonnossa kuvaa riistakameroilla eläimiä. Ja nyt Juha, nyt mä puhun varmaan ihan oisuun, että sä voit korjata, että mitä kaikkea. Mutta toisin sanoen, että on joku mielikuva jäänyt sitten siitä ihmisestä ja joku toinen osaa sanoa, että mä tiedän, mitä hän tekee ja miksi. Yhteenvetona voisin nyt sanoa tästä kaikesta, mitä tähän asti on tässä esittänyt, on se, että oman osaamisen sanottaminen ei ole mikään ylimääräinen taito, vaan se on oleellinen osa taiteilijan ammatillista toimijuutta. Se auttaa sinua siis luomaan yhteyksiä, rakentamaan luottamusta ja löytämään oman paikkasi muuttuvassa maailmassa. Ja muista, että se mitä sä osaat ei ole missään tapauksessa mitätöntä, se on vaan odottamassa oikeita sanoja ja oikeaa yleisöä. Ja mä ajattelen, että me taiteilijat useasti ehkä vähän pidetään kynttilää vakan alla, kun me ajatellaan, että no ei nyt oikein, en mä nyt viitti tehdä tässä itsestäni numeroa, niin mä ajattelen, että meidän tehtävä olisi nimenomaan tässä maailman ajassa tehdä itsestämme numero ja tehdä itsestämme vielä näkyvämpiä ja äänekkäämpiä, ja se tapahtuu nimenomaan sillä, että me sanotetaan sitä meidän omaa osaamista ja sitä, ketä me ollaan ja miksi me tehdään, mitä me tehdään.
No niin, mä luulen, että meillä alkaa olla pikkuhiljaa tauon paikka, mutta ennen kuin mä päästän teidät tauolle, niin annan teille tämmöisen tai ruokaa ajatuksille tauolle. Meillä on 5 minuutin tauko, mutta ennen kuin lähdette tauolle, niin miettikää ja voitte kirjoittaa itsellenne ylös tauon aikanakin, että mistä asioista sinä haluaisit olla tunnettu 2 vuoden päästä. Että jos joku sanoisi nyt sun nimen, niin mitä sä haluaisit, että joku sanoisi, että joo, mä tiedän sen, että se tekee niitä ja niitä juttuja. Mitä sä haluaisit, että toinen ihminen vastaisi sille toiselle ihmiselle? Ja sitten kun te tulette tauolta, niin voitte laittaa tuonne chattiin ajatuksia, tai sitten jos ette halua sinne jakaa, niin voitte kirjaa myöskin itsellenne jatkotyöstöä varten. Kello on nyt tosiaan 12.48, pidetään 5 minuutin tauko, eli jatketaan 12.53, eikö vaan, Juha? Kyllä, jos Yes. 12.53. Kiitos. Yes, kiitos. Noin. Onko täällä nyt jotain ylimääräisiä juttuja täällä mun screenillä? Ei näy. No, Kaikki hyvin. hyvä, yes, mahtavaa. Hei, tervetuloa tosiaan takaisin meidän pieneltä tauolta. Toivottavasti ehditte pikkasen jalottelemaan ottamaan itselleni jotain virkistystä. Mutta tosiaan nyt siirrytään vähän puhumaan rahasta. Ja aion nyt puhua siis rahasta, arvosta ja näkyvyydestä ja erityisesti siitä, että miksi ja miten puhua työsi rahallisesta merkityksestä. No, miksi raha on tärkeä osa taiteilijan työtä? No, usein taiteilijan työ nähdään kutsumuksena, intohimona tai elämäntapana, ja tämä ei ole pelkästään niin, että joku meidän ulkopuolella näkee taiteilijan työn tällaisena, vaan myöskin me itse nähdään usein tämä työ kutsumuksena, intohimona tai elämäntapana, mitä se onkin, ja se onkin sitä. Mutta se on myös työtä, ja koska jos tai kun se on työtä, niin työstä kuuluu saada myös korvaus. Ja haluaisin muistuttaa sitä, että raha ei ole mitenkään vastakohta siis taiteelle tai taiteen vapaudelle, vaan raha on väline, jolla arvo tunnistetaan ja mahdollistetaan. Ja se liittyy nyt meidän järjestelmään, jossa me eletään, niin se liittyy tähän kapitalistiseen järjestelmään. Raha tavallaan mittaa sen, tai se tunnistaa sen arvon, jonka sillä taiteella on. Ja raha tosiaan siis mahdollistaa ensinnäkin ajallisen vapauden tehdä sitä taidetta ammattimaisesti. Toisin sanoen sun ei tarvitse tehdä jotain, jos sä saat siitä sun taiteen tekemisestä sen rahan, niin sit sun ei tarvitse tehdä jotain muuta työtä, vaan sä voit sen taiteen tekemisen lisäksi, vaan sä voit keskittyä siihen taiteen tekemiseen täysillä. Ja raha myöskin mahdollistaa kehittää omaa osaamista, eli rahalla myöskin voi saada aikaa sille, että sun aikaa pistää sen oman osaamisen kehittämiseen, ehkä ostaa myöskin kursseja tai käyttää ylipäätänsä aikaa siihen omaan kehittämiseen. Raha myöskin mahdollistaa mahdollisuuden tai antaa mahdollisuuden investoida tuotantoon, eli siis toisin sanoen, että jos sulla on rahaa, niin sä pystyt hankkimaan itsellesi työvälineitä ja
mitä ikinäkin sä tarvitset sun taiteen tuotantoon, mutta myöskin se mahdollistaa sen, että silloin kun sulla on mahdollista investoida siihen sun taiteen tekemiseen sekä niin kuin ajallisesti että materiaalisesti, niin silloin sä myöskin voit kasvaa ja kehittyä. Ja viimeisenä ja kaikkein tärkeimpänä, niin raha mahdollistaa tasapainoisen arjen, jossa sä et taiteilijana pala loppuun. Eli sulla on mahdollisuus käyttää aikaa myös palautumiseen ja lepäämiseen, ja kuitenkin hommahan menee niin, että taiteilijan työ on tosi paljon ajattelutyötä, vaikka se onkin myöskin ihan fyysistä työtä, niin meidän tarvii myös terottaa sitä sahaa, jotta me saadaan sitä puuta kaadettua sitten seuraavana päivänä. Ja mä sanoisin näin, että jos me ei puhuta rahasta, niin me piilotetaan se viesti, että taiteilijan työ ei ole oikeaa työtä. Ja siksi rahasta puhuminen on myös rakenteiden haastamista ja kulttuurin muuttamista. Ja meillä jokaisella on vastuu siitä, että minkälaiseksi, ja vastuu ja velvollisuus ja myöskin mahdollisuus vaikuttaa siihen, että minkälaista rakenteita ja minkälaista kulttuuria me ollaan rakentamassa. Sitten mä haluaisin puhua ihan pikkasen uskomuksista ja mitkä uskomukset rajoittavat rahapuhetta, eli siis puhetta rahasta, ja sitten sitä, että miten niitä voi haastaa. Monella meistä on tosi tiedostamattomia tai opittuja uskomuksia rahasta, ja voin esimerkiksi sanoa hyvän esimerkin itsestäni, että olen siis kasvanut kommunistiperheessä, tai mun isäni oli siis palavaseudullinen kommunisti, ja meillä aina lapsena sain sellaisen opin, että kaikki ihmiset, joilla on rahaa, ne ovat pahoja ihmisiä. Tällaisen uskomuksen kanssa olen siis itse kasvanut. Ja meillä kaikilla on erilaisia, ei välttämättä ihan näin räikeitä, mutta kaikilla meillä on jonkunnäköisiä uskomuksia siitä, niin kuin mikä on se rahan merkitys ja sen rahan käyttötarkoitus ja mitä ylipäätänsä raha on. Tässä on muutamia esimerkkejä siitä niin aika tyypillisistä itse asiassa, ja mä ajattelin, että nämä liittyy nimenomaan taiteen kentän uskomuksiin ja taiteilijoiden uskomuksiin. Esimerkiksi, että rahan pyytäminen tekee musta ahneen ja ehkä jopa kaupallisen, ja se silloin vähentää mun työn arvoa, koska mun työllä on myöskin jotain muutakin arvoa kuin pelkästään se rahallinen arvo. Toinen uskomus. Hyvä taide löytää kyllä tiensä ilman myyntiä. Eli toisin sanoen, että olen tällaistakin kuullut, että se, että mun tarvitsisi jotenkin nyt myydä näitä mun ideoita ja myydä tätä mun taidetta ja olla sitä promottelemassa joka paikassa, niin ei mun tarvitse, koska kyllä kun se on riittävän hyvää, niin kyllä ihmiset löytää sen äärelle. Sitten 3. Työni arvoa ei voi mitata rahassa, vaan sen arvo on aivan jotain muuta. Ja tietenkin sehän onkin näin, että taiteella onkin kaikenlaista muutakin arvoa kuin pelkästään se rahallinen arvo. Mutta sillä myöskin on se rahallinen arvo, koska sun ajalla on arvo ja sun tekemisellä on arvo ja sun osaamisella on arvo. Ja sitten sillä lopputuotoksellakin on jokin arvo. Ja sitten vielä, olen tällaistakin kuullut, että joku on sanonut joskus, että ei mun työ ole tarpeeksi arvokasta, että siitä joku voisi edes maksaa. Ja mä ajattelen, että tämä on tosi rajoittava uskomus, koska kyllä ihmiset itse asiassa on valmiita usein myös maksamaan kaikenlaisista taiteesta ja hyvin erilaisista ja eri paikoissa esitettävästä taiteesta. Meidän täytyy vain itse uskoa siihen, että se meidän oma työ on niin arvokasta, että siitä joku voisi maksaa. Ja sitten viimeiseksi, en ole bisnesihminen, en osaa pyytää rahaa. Ja että tavallaan, että jos pyydän rahaa, niin sit mun pitäisi jotenkin osata olla jotenkin hyvin business. Ja mä ajattelen, että nämä uskomukset on tosi, niin kuin mä tuossa äsken sanoinkin, ne on opittuja malleja, ne ei suinkaan ole siis mitään faktoja. Nämä on uskomuksia, ei faktoja. Ja ne liittyy sitten, ja kun ne ei ole faktoja, niin ne on nimenomaan sellaisia asioita, joita me itse uskotaan, että ne on totta. Ja ne voi tulla kasvatuksesta, koulutuksesta tai aiemmista kokemuksista. Ja se on ihan ymmärrettävää, että meillä on niitä. Mutta sanoisin, että meidän pitää kuitenkin ehkä haastaa niitä, jotta me päästään eteenpäin siinä, että miten me pystytään tekemään meidän työstä sillä tavalla ammattimaista, että myöskin siitä työstä ihan oikeasti maksetaan rahaa. No miten näitä uskomuksia voi sitten haastaa? No ensimmäisenä pitää tunnistaa se uskomus, joka itsellään on, joka liittyy rahaan. Esimerkiksi vaikka, että että apua, että myy sieluni saatanalle ja minusta tulee kaupallinen ja epäuskottavaa, jos pyydän taiteestani rahaa. Ja kun sen tunnistaa, niin sit sitä voi lähteä työstämään.
Ja se työstäminen on itse asiassa sitä, että pitää kysyä itseltä, että onko tämä oikeasti totta vai onko tämä joku uskomus. Onko se totta, että minä myyn sieluni saatanalle, jos pyydänkin taiteestani rahaa, vai onko se niin, että mä itse asiassa mahdollistankin itselleni sellaisen elämän, jossa mä pystyn keskittymään sen taiteen tekemiseen ja niin ehkä jopa maksamaan veroja, jos se on jollekin tärkeää. Mä aina itse esittelen itseäni iloisena veronmaksajana. Ja sitten viimeinen haastotapa on se, että kirjoita tilalle uusi lause tai ajatus, joka tukee sinua, joka kannattelee sinua. Esimerkiksi, että rahan pyytäminen on tapa kunnioittaa mun omaa työtä, osaamista ja aikaa. No niin, nyt mulla on teille pieni ajatusharjoitus. Ottakaa taas tästä kuva ja siltä varalta, että nyt ette ehkä tätä ehdittäisi tekemään. Ajatusharjoitus on seuraavanlainen, eli kirjoita chattiin tai sitten paperille itsellesi omiin muistiinpanoihisi yksi rahaan liittyvä uskomus, jonka ehkä tunnistit. Voi olla, että tunnistit tässä, kun puhuin noista uskomuksista, joka sun mieleen nyt nousee. Ja ehkä myöskin sitten se, että miten sä voisit muuttaa sen itseäsi kannattelevammaksi. Eli sillä tavalla kannattelevammalla mä tarkoitan sitä, että miten sä voisit muuttaa sen sun uskomuksen sellaiseksi, että se on sulle itsellesi, se hyödyttää sinua itseäsi ja kannattelee sitä sun tekemistä. Nyt mä huomaan, että täällä on taas tämmöinen turn on reactions täällä näkyy. Miten. Voi. Menikö se pois, Juha? Ei se mennyt. Ei vielä. Nyt. Menikö se Nyt pois? meni. No niin, kiva. No niin, nyt teillä olisi saatte 1 minuutin aikaa kirjoitella ajatuksia ja mitä havaitsitte, mitä uskomuksia teillä on, ja sitten me jatketaan eteenpäin. Ja olisi kiva kuulla, jos joku uskaltaa kirjoittaa tuonne chattiin myöskin, että minkälaisia uskomuksia on rahaan liittyen. Ei ole oikeita eikä vääriä vastauksia, on vaan rohkeita vastauksia. No niin. Ja jos ette nyt ehdi sitä sinne kirjoittamaan, niin lueskelen mielelläni myöskin myöhemmin, jos ei nyt ole aikaa. Toi vaatii kuitenkin varmasti vähän ajattelutyötä tämä harjoituksen tekeminen. Tehdäänkö niin, että nyt siirrytään eteenpäin ja mennään seuraavaan aiheeseen, jotta päästään ajoissa vielä vähän juttelemaan, olisi hauska kuulla teidän kysymyksiä. Elikkä mennään eteenpäin. Miten kommunikoida työn arvoa eri konteksteissa? Ja arvon viestiminen itse asiassa ei ole hinnan puolustamista, ja haluan pikkasen selkeyttää, että mitä tämä tarkoittaa, tämä arvon viestiminen ja mitä se tavallaan mikä on arvon ja hinnan ero. On se, että eli tarkoituksena on siis selkeyttää sitä, että mitä vastaan tavallaan se hinta syntyy, että mistä se hinta syntyy. Arvoa, kun me viestitään arvoa, niin se tarkoittaa sitä, että sinä kerrot asiakkaalle tai sitten sille yhteistyökumppanille tai kenet tahansa tai apurahan myöntäjälle, keneltä sä nyt sitä rahaa joka tapauksessa toivot saavasi, niin että miksi sun työ on merkityksellistä. Ei niinkään, että sä kerrot, että tämä mun työn hinta on 200 €, vaan että miksi sun työ on merkityksellistä. Ja silloin sä itse asiassa kommunikoit sitä arvoa. Toisin sanoen, miksi mun työ on merkityksellistä, mitä hyötyä siitä on ja mitä kaikkea sen taustalla on. Kuinka paljon sä oot joutunut tekemään esimerkiksi työtä ja kuinka pitkään sä oot tätä työtä tehnyt ja minkälaista koulutusta sulla on ja minkälaisia asioita sä oot oivaltanut tämän työn tekemisen aikana. Kaikkea tätä, kun sä viestit, sä itse asiassa viestit arvoa. Eli se on toisin sanoen sisällöllistä ja laadullista viestintää. Se ei ole sitä, että sä kerrot, että tässä on tämän työn hinta. Sitten kun sä puhut hinnasta, niin useasti me joudutaan, jos me lähdetään siitä, me kerrotaan, että tämän työn hinta on tämä, niin vaikka nyt se 200 €, niin silloin me joudutaan itse asiassa, ja mä sanotaan 200 €, koska mä puhun nyt tosi geneerisesti, kun mä en tiedä, mitä kaikki tekee, mutta se voi olla, mähän voisin sanoa myös, että 200 000 €, mutta mä sanon nyt sen 200. Et jos me sanotaan se ensimmäisen se hinta, niin useasti me joudutaan myöskin puolustamaan sitä hintaa. Ja silloin kun me joudutaan puolustamaan hintaa, niin se ei ole suinkaan arvon viestimistä, vaan se on nimenomaan sitä, että me lähdetään selittelemään, miksi jokin maksaa tietyn summan. Me lähdetään vähän puolustuskannalta
Ja joskus jopa voi olla, että me ollaan vähän anteeksi pyytäkin, että no anteeksi, kun tämä maksaa näin paljon, että kun mä oon kuitenkin joutunut tässä vähän tätä kuitenkin käyttämään aikaa tähän. Ja yleensä me vielä sanotaan se, että no, nämä materiaalit maksaa niin hirveästi, että sekin on jotenkin tärkeämpää kuin se, että me ollaan itse käytetty siihen aikaa. Me ollaan koulutettu itseämme, me ollaan ammattilaisia, me ollaan käytetty aikaa siihen tekemiseen, sitten me kuitenkin sanotaan, että no, se on se materiaalien hinta, mikä siinä on se hinta. Eli arvoviestimisessä raha tulee aina vasta jälkeenpäin. Eli ensiksi kun me viestitään arvoa, niin me viestitään juuri sitä, että miksi se työ on merkityksellistä, mitä hyötyä siitä on ja mitä kaikkea sen taustalla on. Ja sitten kun tämä asiakas tai kuulija, kenet te ikinäkin puhutte, jo ymmärtää, että mitä kaikkea työn takana on ja miksi se on investoinnin arvoinen, niin sitten me vasta kerrotaan sille se hinta. Ja sitten se on sille kuulijalle aika selkeää, että no mä ymmärrän, jos sä oot tehnyt tätä 7 vuotta, että tämän hinta on se 200 000 euroa. Nyt heitän sen näin tähän. Mutta että tavallaan esimerkkinä siitä, että kun asiakas ymmärtää sen työn arvon, niin silloin hän myöskin on valmiimpi siitä maksamaan. No niin. Kontekstit tosiaan siis vaikuttaa viestintään, eli se, että missä me puhutaan, niin kuin mä tuolla alussakin puhuin, että on ihan eri asia puhua esimerkiksi kuraattorille tai apurahan myöntäjälle tai sit asiakkaalle sit omasta työstä. Eli se, että mistä me viestitään siitä meidän työmme arvosta, niin sillä on väliä. Eli kun te teette esimerkiksi apurahahakemusta, niin silloin kannattaa painottaa sen teidän työn yhteiskunnallista merkitystä ja taiteellista laatua ja sinun omaa kokemustasi siitä, että sä varmasti myöskin pystyt saamaan sen sun työn päätökseen ja se työ tulee valmiiksi ja että sinulle kannattaa se raha antaa, koska rahoittaja on varma siitä, että sä pystyt sen työn tekemään. No kun te kommunikoitte esimerkiksi, olette hakemassa vaikka yritysyhteistyötä tai ajattelette, että sitten jotain sellaista yrityskumppanuutta, joka voisi olla rahoittamassa teidän työtänne, niin silloin kannattaa puhua esimerkiksi brändihyödyistä. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että miten tämä yhteistyökumppani hyötyy siitä, että he esimerkiksi saavat näkyä yhdessä sinun työsi kanssa. Ja miten teidän arvot mahdollisesti kohtaa ja sitten myöskin sen sun työsi vaikuttavuus, että kehen se vaikuttaa, että miettien sitä, että minkälaisia asiakkaita esimerkiksi sillä yrityksellä on, että onko sinne jotain vaikuttaa. Ja sitten kun te esimerkiksi puhutte tai olette myymässä yksityisille ihmisille, ostajille, niin silloin tietysti kannattaa puhua tunnekokemuksista ja merkityksellisyydestä ja tietenkin sen teoksen tarinasta, koska ihmisethän ostaa, kun he saa sellaisen tunneyhteyden, että tämä onkin tosi hienoa, että tämä liittyy vaikka mun elämään ja mä sain tästä tämmöisen niin kuin tunteen ja mä ymmärsin tästä tämmöisiä merkityksiä, niin silloin kannattaa puhua niistä. Ja sitten tietysti sosiaalisessa mediassa, niin kun te viestitte teidän arvoa, niin te voitte näyttää sitä prosessia, että miten te teette asioita, että kuinka paljon teillä on mennyt aikaa, minkälaista osaamista se vaatii, minkälaista panostusta se vaatii ja minkälaista tunnetta ja tahtotilaa siellä sen työn takana on. Ja ihan niin kuin haluaisin muistuttaa teitä siitä, että jos te ette itse sanoita teidän työnne arvoa, niin joku kyllä tekee sen teidän puolesta ja harvoin se on sinun eduksisi. Eli toisin sanoen, haastan teitä ja pyydän teitä lämpimästi itse sanoittamaan sitä teidän oman työnne arvoa, koska te ette halua joutua siihen tilanteeseen, että joku sanoo sitten vaikka, että no, että kyllä mäkin ton olisin osannut tehdä. Tai että joku pikkulapsikin osaisi tehdä tuommoisia juttuja. Niin sen takia on tosi tärkeää, että te itse viestitte sitä teidän osaamistanne ja teidän työnne arvoa, jotta te ette joudu siihen tilanteeseen, että joku muu sen tekee teidän puolesta. Ja sä voit ihan itse siis tosiaan miettiä sitä, että mitä arvoa sä itse tuot. Esimerkiksi arvoja, joita mä voisin ajatella, että taiteella esimerkiksi on varmasti siis miljoonia ja satoja muitakin arvoja, mutta esimerkiksi ihan vaan siis kauneutta, estetiikkaa kotiin, uudenlaista ajattelua, mahdollisesti dialogia kokijan ja taideteoksen välillä, ehkä uusia tunteita, voi olla vaikeita tunteita, mielihyvän tunteita, ehkä yhteisöllisyyttä. Nämä voivat esimerkiksi olla sellaisia arvoja, joita taiteella on. Ja tosiaan sun pitää itse pitää huolta siitä, että sinä ensimmäisenä tunnistat sen työn arvon ja sanallistat sen ja kommunikoit sen. Eli kaiken kaikkiaan yhteenvetona voisin sanoa, että raha ei missään tapauksessa ja sille taiteelle rahallisen arvon antaminen ei vähennä taiteen arvoa, vaan se mahdollistaa sen taiteen syntymisen, tekemisen ja siihen panostamisen.
Ja rahapuhe on osa taiteilijan ammatillista toimijuutta. Ja tällä toimijuudella mä tarkoitan sitä, että kun me ollaan ammattilaisia tässä kentällä, niin silloin meidän pitää myös itse pystyä kommunikoimaan siitä oman työmme arvosta ja siitä, että minkä verran esimerkiksi minkä arvoista minun aikani ja minkä arvoista minun osaamiseni on. Sitten uskomuksia voi päivittää, eli jos meillä on rajoittavia uskomuksia, niin niiden vangiksi ei tarvitse jäädä, että omaa arvoa voi myös oppia sanoittamaan. Ja viimeisenä harjoitus tekee mestarin, että siis viesti, testaile, sanota uudelleen, harjoittele, juttele kavereiden kanssa, kollegoiden kanssa, kerro heille, mitä he ajattelevat sun viestistäsi, jos sä kerrot, että kuka oot, mitä teet, miksi teet ja miten sitä teet, että minkälaisia tunteita ja kiinnostuksia tai kysymyksiä ne esimerkiksi herättää heissä. Ja viimeiseksi mä haluan muistuttaa sen, että en voi tätä riittävästi alleviivata, on sanoa sulle sen, että sinun työsi on arvokasta ja sun aika on arvokasta ja sä saat pyytää siitä sun työstä rahaa. Se on ihan ok. Melkein kiroilin tuohon, että se on ihan itsin ok. Sitten mulla on teille enää viimeinen harjoitus. Eli nyt tämä on tietysti tämän koko webinaarin tärkein harjoitus on se, että mitä oivalluksia tai mikä oivallus jäi mieleen koko tästä webinaarista. Ja mitä haluaisit toisin sanoen esimerkiksi muistaa vielä huomenna, mitkä asiat haluat ottaa tästä mukaan, mitä ajattelet, mikä oli sulle hyödyllistä. Ja olisi ihana kuulla näitä kommentteja ja oivalluksia tuolla chatissäkään, ja tai chatissa. Ja sitten myöskin, että jos teillä on jotain vielä kysymyksiä, mitä haluatte esittää, niin nyt olisi varmasti seuraavaksi. Sen aika meillä jääkin ihan mukavasti itse asiassa vielä. Meillä on melkein 5 tai vielä 15 minuuttia aikaa ottaa, tai 18 minuuttia itse asiassa aikaa ottaa kysymyksiä vastaan ja keskustella. Mä haluan nyt omasta puolestani kiittää. Nyt tähän väliin tietysti kiitän sitten vielä 13.30 vielä tarkemmin, mutta nyt olisi kiva kuulla jotain kysymyksiä. Mä luotan siihen, Juha, että sulla on joku kysymys, jos kellään muulla ei ole mitään kysymystä.